Ystävät, tervetuloa 105. itsenäisyyspäivän juhlaan Vuoramen sankarihaudoille. Aloitamme seppeleen laskulla. Seppeleen lasket, olkaa hyvä. Sodassa kaatuneiden muistoa kunnioittaen. Vuoramen kunta, seurakunta ja veteraani. Virsiveljet, olkaa hyvä. Kaunistus sinisti, ylihauta kummun, jossa jo levon saivat, veljemme katuneet, vaienna vaiheltasi. Arvon juhlavieraat. Olen Jarno Ojala, Muuramen Lions Clubin ensimmäinen varapresidentti ja olen saanut kunnian puhua teille Suomen itsenäisyyden 105-vuotis juhlapäivänä. Kokoonnumme yhdessä sankarihaudalle kunnioittamaan ja muistamaan heitä, joiden urheilun vuoksi saamme juhlistaa itsenäistä Suomea. Isät, pojat ja veljet, he lähtivät rintamalle, kun isänmaa kutsui. Isänmaa kutsui myös naisia, jotka Lottina ja Pikkulottina. Rukoillaan. Kaikki valtias Jumala, kansojen hallitsija.
tänään kiitämme sinua tästä hyvästä maasta, jonka olet meille antanut. Kiitos armosta, jolla olet johdattanut kansamme monien vaikeuksia taisteluiden läpi tähän päivään. Anna meille intoa ja kestävyyttä pitää huolta toisistamme ja taitoa toimia yhdessä. Opeta meitä sanallasi niin, että pysyisimme tahtosi tiellä ja pääsisimme perille taivaalliseen kotiin. Tätä pyydämme poikasi Jeesuksen nimessä. Aamen. Oi maamme puolesta kiitoksia, että olette näin monilukuisena kunnioittamassa itsenäisyyttä ja ennen kaikkea teille partiolaiset, te olette meidän tulevaisuutta. Seurakuntamajalla soittukulku, että seuraamalla löydät sinne perille. Jos et ole sinne tulossa ja sinne ollaan soittu, niin soitu voi viedä tuonne seurakuntaraalle kappelin edessä olevan maalle. Pelääkään riippuista.